Eeva Parviainen, hävisitte murskaavin lukemin sunnuntaina Lappeenrannassa kolmannessa puolivälierässä. Miten se sillä lailla pääsi käymään? No, niskat ehkä katkesi vähän liian nopeasti, että vähän kun pääsi kaverijohtoon, niin sitten taistelu ehkä vähän loppu. Mutta en tiedä, ei me nyt kuitenkaan olla jäljessä paljon, että läpäreillä ne sai ne juoksut ja sitten se vähän loppu. Että... Ja paljon meillä tuli ykköspalloja, että ne kun saadaan pois, niin ihan ollaan mahdollisuus on vaikka mihin. Millainen vastustaja Lappeenranta on ollut? No, pari siellä on semmoista pelaajia, jotka voi ratkaista, että Mäkelä ja Kytösalmi kun saadaan kiinni, niin ei siellä ole silleen mitään ylivoimasta meille. Kohtaatte tiistaina Viinijärvellä. Mitkä ovat teidän voittolääkkeet tuohon otteluun? No, meillä on tosi hyvä kotiyleisö ja kotikenttä on meillä vahva, niin siihen lähettää luottaa ja sen vuoksi kyllä taistellaan. Että kunhan saadaan vain ykköspalot pois ja nolla ja takatilanne kuntoon, niin sisäpelissä niin ollaan ihan vahvoilla. Millaisia ovat olleet omat otteesi kärkietenijänä ja kakkosvahtina ilmeisesti ainakin sisäpelissä on ollut vaikea mennä kentälle? Joo, on ollut kentälle meno ollut vähän hankalaa, että siihen pitää kyllä panostaa. Meillä on niin hyvät vaihteet, että pitää saada etenijöitä ennen heitä kentälle. Ja ulkona on mennyt ihan hyvin, että aika paljon tulee pommia sinne kakkospuolelle, mutta ihan hyvin on pärjätty.